mä saan muuttaa kolmasmatsaa. Big, big jerk. Oh damn. Wounded. Tää haluis varmaan tappaa. Drop. Saada yks tappo nyt, toi ei kato mua. Oh, no vittu kaikki tää tutane tutane. Se portaista tulee. Joo. Yes! Yes! Smatra! Se on niin vittu dikki oikeesti, mitä vittua tää tekee? Friendly UAV. Oh! Damn! Mä tuun sua selkeä. Oh. UAV inbound. Ha? Toi oli vitun outoa, mitä helvettiä? Et ikinä arvaa, mitä mulle tultiin just myymään ovelma. No? Viemäriputkia. Kiva. Mitä vittua? Ei. Kiva laki just tälleen, kun mulla on spotti! Nonni, voi jumalauta. Akua, nee. Tu dropshot taas, nipulla! Ai vittu. Joo, on triple feedi. Vittu niin paljon mahdollisuuksia, jumalauta.